juhlimaan kanssamme meidän makustanne tuotoksemme ilmestymistä. Seuraava kappale nimeltään Polttaa.
Timo pitää pienen viritystauon ja tosiaan teimme tuossa syksyn ja talven aikana tuommoisen 4 biisin omakustanne EP:n hyvä sinä siellä. Ville, sinä olet kans. Omakustanne EP:n teimme ja nyt olemme sitten julkaisseet sen ja noita EP:tä on myynnissä 5 euron huimaan hintaan jossain tuolla päin. Hyvä. Voidaan ostaa vaimoltani tuolta tai Raisalta tuolta. Eli Mankun vaimolta, joka tuntomerkit on lähes yhtä pitkä kuin Mankku. Kauhean pitkä nainen. Mutta paljon kauniimpi, ei sen puoleen. Sekin vielä. Seuraava kappale on tuolta uudelta lätyltä Seikkailuun. Eli seuraava biisi on Pekka Haavistolle. Hakka Peivistolle. Kakkonen on aika ykkönen. Ei ollut kai tarkoituskaan lyödä sua vasten lattiaan, mutta pian juhtaa se vaivua.
helvetin paska biisi. Eli Ja näin. Otetaan Annukalle, saatana! Sori Annukka, jos se kertoo riipasee liian läheltä suojella. Otetaan vaadis pienet. Mut seuraava biisi on teille kaikille tämmönen klisee speakeri. Kaikki olette elämän selviytyjiä. Kaikki on niinku, kaikki on hyviä ja kaikki on silloin kun kuunnellaan hyvää rockmusiikkia. Ei kaikki voi olla Pihlajasta, mutta aika läheltä.